No niin, uusi päivä ja uudet kujeet. Nyt on tosiaankin maanantai ja me oltais lähdössä täältä Rukajärven rannalta. Nyt on teltta ja kaikki muut tavarat pakattu taas kyytiin ja sitten vaan mennään kohta. Äsken vähän tihutteli vettä, niin toivotaan, että matkalla ei nyt aivan mahdottomasti satais, mutta kyllä me ollaan siihenkin varauduttu. Tästä ajalla on seuraavaksi sitten varmaan Rukalle, kattelee vähän maisemia ja sen jälkeen jatketaan siitä pohjoiseen. Katsotaan. Rukatunturia tästä yöpymispaikalta. Vähän täällä on tosiaan kolee keli, mutta ei voi mitään. Tosiaan kromi pitää aika kova ääntä. Otin siitä tuon äänkän irti ja katsoin, missä vika on. Niin siellä on se DP-killeri, semmonen ohut verkko, niin se on sulanut niinku puhki. En tiedä liiasta lämmöstä varmaan. Kyllä tässä on vähän kauhea patpatus nyt ja kun mennään vielä tämmösen leirintäalueen läpi, niin kyllä tähän ei ole aika ikävä, mutta no eihän se tuo maantila haittaa muuta kuin vähän korviin sattuu. Mä en tiedä, pystyisikö sinne keksiä jonkun patentti. Enää toi on aika rasittava ääni, mutta no... En tiedä, voiko sille nyt mitään. Mutta juu, tästä tosiaan käydään vielä veskissä ja täytetään juomapullot. Ja sitten lähdetään tonne kohti Rukatunturia varmaankin. Eli siellä on sitten se pysähdys. Siellä on Rukatunturi. Tai ei mä tiedä, onko tää vielä se tunturi, mutta joku iso kivi tässä on. Nyt ei oikein, että missä päin se on nyt se Rukan laskettelukeskus, että onko se tuolla vai missä se on, mutta ehkä tää riittää meille. Otetaan tästä kuvat ja sitten lähdetään varmaan kohti Kemijärveä. Tuolla se näyttäisi kyltti olevankin. Tää tosiaan ole vähän mäkisempää maastoa, niin pyörät alkaa pikkuhiljaa vähän hyytymään. Tuolta me jostain kaukaa tultiin. Ja se on hienoa, kun tänään päästään ihan lappimaisemiin. Nähdään paljon tuntureita ja hienoa maastoa. Ihan ei Rukalla käyty siellä laskettelukeskuksessa, mutta aika lähellä käytiin sitten. 117 on nyt matkaa Kemijärvelle ja siellä on varmaan ensimmäinen pysähdys. Sielläkin on iso rivi moottorikelkkoja. Niillä ei paljon kesällä varmaan ajellut. Bensaa on sen verran, että päästään Kemijärvelle. Kauheen pärinän saattelemana lähdetään kohti Kemijärveä. 120 kilsaa vähän vajaa. Eli ei matka eikä mikään. Tällä reissulla ollaan ajettu nyt yhteensä 767 kilometriä. Tänään tulee se maaginen tonni täyteen. Kemijärvi 116. Here we go. Pitkän matkan päästä nähtiin, kun edellä ajavan auto. Jarruvalot syttyni, aha, poroja. Äsken noi käyskenteli vaan tässä keskellä tietä ja ei paljon kiinnostanut. Ei, älä tuu. Aika hassua kyllä, kun ihan vapaana ne vaan juoksentelee täällä. Täytyy noita kyllä ihan tosissaan varoa. Mutta ei ainakaan toistaiseksi ollut läheltä piti tilanteita, mutta toisaalta emme vielä kovin Lapissa olla, että katsotaan sitten paljonko siellä ihan pohjoisessa noita on. Nyt ollaan saavuttu virallisesti Lappiin, tossa oli äsken kylttiä. Kemijärvi 66 ja kattokaa minkä maisema. Nyt aletaan pikkuhiljaa hiipimään kohti sitä Lappia, mihin me ollaan haluttu. Tiikusateen saattamana lähestytään Kemijärveä. Yhtäkkiä vaan tuli tämmönen aivan valtava maisema tähän eteen. Jostain tämä vaan ilmestyi. Me ollaan tosiaan ajeltu nyt joku reilu puolitoista tuntia putkeen, niin tässä alkaa olla vähän vilpone. Niin nyt täytyis päästä kyllä jossain sisällä vähän käymään ja lämmittelee. Täällä ulkona on meidän aika kylmä. Nyt ollaan Kemijärvellä. 120 kilsaa tuli siitä leiripaikalta mittariin. Tää on nyt sit Kemijoki. Mä luulin, että tää on järvi, mutta kai tää joki on. Sodankylä on 110 tosta sitten. Käydään vähän kysyyn pankista, että miten onnistuuko eurojen vaihtaminen kruunuiksi täällä. Huhhuh, reilu puolitoista tuntia ajettiin. Mun mielestä toi on kyllä aika maksimi, mitä pystyy ajamaan. No niin, nyt lähdetään täältä Kemijärveltä kohti Saariselkää. Ei, ensin on Sodankylä. Sodankylä on noin 100 kilsaa tästä. Eli Sodankylään mennään nyt seuraavaksi ja joo. Käytiin tosiaan tuolla tankkaamassa keskustassa ja käytiin Lidlistä hakemaan vähän eväitä taas. Ja siellä ei kovin montaa mopoilia ollut. Et siinä yksi Husse-kuski tuli morjestaan ja yksi PV-kuski oli tossa. Ja
polkupyörällä muutama, että täällä ilmeisesti kovin paljon sitä on noita mopolioita. Sodankylään on 106 kilometriä. Näin sitä vaan mennään. Kauheet pörinät tästä lähtee. Mä en tiedä pitäisikö mun keksiä siihen joku äänenvaimenin patentti. Siihen tohon äänkään ulostuloon. Siihen saas varmaan jonkun olkin laitettua. Meillä tää ääni on tällä hetkellä aivan kamala. Täällä sitä nyt ollaan ja kohta alkaa tosta sitten kaupungin alue. Mulla tosiaan Sodankylässä 230 kilsaa tänään ajettu. Yhteensä ajettu 990 kilsaa koko reissulla, eli ei ole tosiaan kaukana sitä tonnista. Huhhuh. Ajettiin tosiaan niinku ilman pysähtymistä niin tuota Rukalta sinne Kemijärvelle ja sieltä ajettiin ilman pysähtymistä tänne, eli tota, kyllä tässä on nyt aika pitkiä settejä vedetty, semmosia noin puolentoista tunnin. Mutta saadaan nyt matka etenemään hyvin. Ajellaan tästä tosiaan keskustaa, käydään siellä syömässä jossain. En tiedä, mennäänkö me just vaan ihan peruspitsalle vai mitä me tehdään. Täällä on tosiaan aika vilponen keli ollut koko reissu ajan, mutta nyt tota, iltapäivällä on ollut sillain suhteellisen hyvä ajaa, kun tota, on ollut aika lämmin ja ei ole paljon osatanut vettä, että kun tuolta ajettiin tuolta Kemijärveltä tänne, niin ei, olisiko siinä ollut ehkä kaksi tämmöstä tota, pientä tota, tihkusadekuuroa, että ei niitä nyt paljon ollut. No niin, sit tavattiin tossa vähän paikallisia nuoria. Kysyttiin vähän, että missä kannattais käydä syömässä, niin he sanoi, että kannattais käydä keskustaa jossain rillillä tai grillillä. Mutta kaveri haluaisi tota, Eivertti haluaisi syödä jotain poroa. Kun en mä nyt oikein tiedä, että mistä täältä saa ruokaa, missä on poroa. No niin, nyt on käyty tuo grillillä syömässä poron käristys ja tuota ranskalaiset ja nyt käydään vielä tankkaamassa. En tiedä pitäisikö se kanisterikin pistää nyt täyteen samalla. Nyt on tosiaan lähdetty Sodankylästä. Syötiin siellä tosiaan poron käristys ja ranskalaiset ja käytiin sitten tankkaamassa tankit vielä täyteen ja nyt ajetaan sitten seuraavaksi Saariselälle, kun 120 kilsaa on nyt suunnilleen ja muutaman sadan metrin päästä tulee ensimmäinen 1000 kilometriä täyteen. Eli näillä hetkillä, näillä näppäimillä, tuota se pyörähtää, jos pyörähtää. Noni, tonni, siellä se on. Ensimmäinen 1000 on ajettu. Nyt ollaan Vuotsussa. Mulla ihmettelee noissa kylteissä, että mitä tekstiä toi on, niin tota, tää on saamen kielellä jo kylttejä. Tuossa oli äsken semmonen niinku, semmonen iso rakennettu, no, vähän ton tyylinen tommonen, missä luki, että tästä alkaa saamen kielen alue. Siellä puhutaan varmaankin saamea sitten. Tästä on semmonen reipos parikymmentä kilometriä vielä sinne Saariselälle ja siellä on varmaan sitten se perinteinen tankkaustauko. No niin, nyt saavutaan Saariselälle. Täällä ennen tullut käytyä. Käydäis me tuo Saariselällä vai tota, ajetais me vielä tästä Ivaloa? 30 kilsaa. Tehtiin nyt semmonen taktinen veto, että mennäänkin Ivaloon tankkaamaan. Ei jakseta käydä Saariselällä. Meillä on tässä semmonen 4 tuntia nyt aikaa. Ja matkaan menee vähän vajaa 3 tuntia nyt. Oho. Siellä on poro keskellä tietä. Eli ajetaan tästä Ivaloon semmonen 31 kilsaa ja siellä sitten pysähdytään tankkaamaan. Bensat riittää hyvin sinne asti. Tota, sit pitää varmaan ottaa jo kanisteriin, veikkaisin. Tää no ei siinä vielä. Inarissa otetaan kanisteriin bensaa. Ja sit Inarista onkin 120 kilsaa sitä Sutsjoelle ja sit ollaan perillä. No nyt mä oon periaatteessa käynyt Saariselällä. Eihän mä siellä nyt oo oikein mitenkään tutustunut siihen paikkaan, mutta siellä nyt on käyty. Oho, tässähän se olisi ollut vasta se mesto. Mä käännyttiinkin liian aikaisesti. No, olisahan tässä ollut jo huotsikka tien varressa. Kyllä mä olisin vähän oottanut, että täällä olisi maisema tällaista. Halusin vähän vaihtelua siitä, kun metsää on siellä etelässäkin, niin halusin just ajanut täällä, missä sitä metsää ei sitten ole. Jaha, nyt ollaan Ivalossa. Pitää käydä tankkaamassa. Täällä on muuten kallista bensaa tuli huomattua. Tosiaan pistetty tankki täyteen. Kyllähän mulla olisi ollut siellä pari litraa pohjalla, vaikka mittari näyttikin nollaa käytännössä.
Tuo vähän rasittava, siinä on se yksi palkki näin jäljellä, vaikka oikeasti jos 2 litraa bensaa. Ja siinä on Ivalojoki tossa vasemmalla puolella. Joenvartta on aina mukava ajella. Morjesta! En oo. Oletteko te koko päivän venannut täällä? Joo. Joo, meidän pitää jatkaa vielä matkaa, että kerätään Utsjoelle. Niin, siinä tuli taas vähän tarroja jaettua Ivalon nuorisolle. Murmanskiin 303, pitäisikö lähteä sinne? Oho, Utsjoki! 184. Eikö mitä, 164. Auringonpaiste saapui meidän luoksemme. Ei että. Toivottavasti ei satais loppuun matkalla, se on ihan hieno juttu. No vitsi, mikä maisema. Ei kyllä haittaa tää Chromin kauhea meteli enää yhtään, kun saa ihastella tällaisia maisemia. Ai vitsi, täällä on kyllä hienot maisemat. Mulla oli oikeesti semmonen käsitys, että se matka Utsjoella olisi vaan niinku, no semmoista niinku autio-lappimaisemaa. Tämähän on niinku todella hieno. Vesistöjen äärelle menee teitä, jotka mutkittelee, ja teitä sitten reunustaa korkeet tunturit. Tämähän on aivan mahtava reitti, onneksi tultiin tätä kautta. Ja tässä vaiheessa voin suositella kyllä Lapin matkailua ihan jokaiselle. Tämä on ihan vartava kokemus. Nyt on saavuttu Inariin. Aika hauskaa, tuossa ajeli äsken jonkin aikaa sitten, olisiko se ollut noin 10 kilsaa Inarista, niin ajoi poliisi vastaan. Ja äsken tuli rajavartiolaitoksen auto vastaan, että aika hassua. Ilmeisesti niitä on näin pohjoisessakin. Tästä nyt varmaan sitten mennään tänne Inarin keskustaan. Utsjoki 126. Semmonen operaatio olisi nyt luvassa. 126 kilsaa, eli vähän reilu 1,5 tuntia. Mä luulen, että me ollaan noin 8 aikoihin siellä perillä. Ja varti yli 8. Joo, nyt on toi lisäsäiliö tankattu ja tässä on päätankki täynnä ja separissa on päätankki täynnä. Nyt pitäis päästä pitkälle. No joo, mä luulen, että nyt saadaan kyllä aika rauhassa ajella, että tuskin on muuta liikennettä juurikaan täällä. Ja täällä on maisemat ainakin ihan kovillaan, että tää on paljon tasaisempaa täällä ja kaikki näyttäis olevan niinku kaukana. Korkeita tuntureita ei oo enää oikeastaan yhtään ja no, muitakaan ei paljon, että on vaan noita tommosia koivun nysiä. Tää on aika mielenkiintoinen mun mielestä tää luonto täällä. Äsken oli tossa kyltti, että tuota, nyt ollaan Utsjoella, eli tää on Utsjoen aluetta. Kyllä täällä on vaan mielenkiintoinen maisema. Kyllä tää muuttuu aika lyhyessä ajassa, että Inarissa oli vielä aivan toisenlaista, että täällä on tällaista. Ollaan Kenesjärvellä. No Kenesjärvi. Ai että, kattokaa. Oi morjes. No niin, nyt ei ole ku muutaman kilometrin päässä Utsjoelta. Hienot on maisemat ja siellä on jonkinlainen kirkko. Kyllä tää aika paljon uskoa vaatii, että tännekin asti pystyy ajamaan. Täällä on kyllä aika mielettömät niinku maisemat ja sitten kun vielä miettii, että tää on niinku Suomea, niin on se vähän jotenkin vaikea uskoa. Tää on niinku niin erilaista kuin siellä kotona päin. Nyt ollaan sit saavuttu Utsjoelle. Tää on nyt virallista. Kyllä tää on ollut aikamoinen operaatio, 550 kilometriä. Tänään tullu ajeltu, mulla on niinku kaasukäsi tai kaasuranne aivan jumissa. Ja näin. Kyllä nyt vilkaisee vähän mitä täällä kylällä on. No siinä saa tankattua. Euro 75, ei oo ihan halvimmasta päästä. Onko siitä jo 5 vuotta, kun se tuli YouTubeen se video Tuusula Utsjoki roadtrip-video Riha Retardsien tekemä. Kyllä mä silloin ajattelin, että joskus täytyy lähteä roadtripille, joskus täytyy käydä Utsjoella, niin nyt on molemmat saavutettu. Päästiin tänne viimeinkin Camping Lapin kylään. Sitten me ollaan Utsjoella. 551 kilometriä, huhu. Kokonaismatka, mitä me tänään, tai ollaan tähän mennessä ajettu, niin se on 1300. No siis 1300 kilsaa ollaan nyt ajettu 3 päivään. Vika oli kyllä niin
pitkä reisi? 126 kilsaa mentiin yhdeltä istumalta. Mä olin siinä jossain silloin, kun mulla pyörähti noin 500 mittari, mä ajattelin, että nyt on pakko pysähtyä. Mä ajattelin, että no jos ajetaan vielä hetki. No jos ajetaan vielä hetki, no me ollaan kohta perillä. Juu, nyt on saavuttu Ehjin nahoin Utsjoelle. 1300 kilsaa ollaan yhteensä ajeltu ja tänään tuli huimat 5500 kilsaa, että kyllä on ollut matkapyörät kovalla koetuksella, mutta hyvin tuntuis vielä toimiva. Juu, meidän täytyy hankkia tästä nyt telttapaikkaa ja sitten me päästäänkin varmaan kohta puolin nukkumaan, eli tää video on tältä erää varmaan tässä, eli palaakaamme asiaan sitten, kun matka jatkuu näihin kuviin, näihin tunnelmiin.